No niin, hyvää päivää vaan taas. Katsojat siellä toisella puolella kameraa. Tällä kertaa mä, etsivä, on tullut arvosteleen teille kirjoja. Ja tää kirjailija Mario Buzo on kirjoittanut kirjan Mafiasta. Sama mies, kaikkihan sen ties. Kummis sedän kynäi liä tämä mies. Ja jos me mietitään tätä teosta, vaike nemisen laista, tässä kirjassa puhutaan omerta sisi liian mafia. Tää kirjailija ei oo erityisen niin hyvä kuvailemaan miljöitä niin ympäristöi tai hahmoja. Tää on melkein kokonaan infodumpausta. Mut siitä huolimatta tää kirjamään teki muhun syvän vaikutuksen sinällään. Ja mä sanoisin, että jos oot kiinnostunut rikostarinoista, boss, niin ehkä tää kirjailija vaan kannattaa sinänsä tsekataa. On myöskin niin mahdollista, et englannin kielellä, alkuperäisellä kielellä niin, jolla tää kirja kirjoitettiin, se toimii vaan parempaa, mut en siitä mee mä tieteilemaan. Eli tää kirja kertoo siis FBIsta. Ja tää kertoo ylipäätänsä mafiasta, mutta toimivana Amerikassa ja New Yorkissa. Ja sinänsä tapahtumaympäristö ei ole täysin hyvin kuvailtu. Hahmot ovat aika huonosti kuvailtuja myös. Mutta siitä huolimatta mä sanoisin, että tässä teoksessa on jotain, joka muhun vetosi siinä määrin, että mä luin tämän kokonaisuudessaan. Ja kävi hyvä tuuri, koska mä löysin tämän kirjan kirjaston poistohyllystä. Ja mä olisin muutenkin ehkä ostanut tämän englanniksi, mutta hyvä näin, että sain lukea tätä kirjailijaa nyt niin kuin ilmaiseksi ensin, ennen kuin sitten saatan ostaa häneltä sitten englanninkielisiä näitä muita teoksia, koska hänhän on kirjoittanut aika paljon elämänsä aikana. Ja tämä kirja oli sieltä loppupäästä hänen tuotantoa, toiseksi viimeinen kirja häneltä, kun kuoli sitten vuonna 1999. Ja on se mielenkiintoista kyllä sinänsä huomata, että tässä kirjassa on joitakin yhtäläväisyyksiä siihen faktuaaliseen juttuun, mitä mä nyt on sitten lukenut näistä mafioista, mutta kyllä mä sanoisin, että ei tämän kirjailijan kirjoja lukemalla nyt ihan hirveän hyvää ymmärrystä saa näistä mafioista. Tässä puhutaan jonkun verran näistä niin kuin lähinnä lain näkökulmasta siitä, miten näitä poliiseja on lahjottu. Ja tämä on kai ihan todellista juttua ollut silloin New York Police Departmentissa silloin ainakin, kun oli 20-30-luku. Mä en ole ihan tarkalleen varma, että mistä aikakaudesta tämä sinänsä kertoo, mutta joka tapauksessa musta tuntuu, että tässä alussa tässä kirjassa niin kuin tää oli visuaalisempaa ja sit se jotenkin vähän hajosi tää kerronta tässä kirjassa. Mutta kuitenkin oli kiva lukukokemus ja tykkäsin erityisesti myös tästä kannesta, mun mielestä erityisen kivasti suunniteltu näin graafisessa mielessä myös tämän kirjan kansi. Joten, jos olette kiinnostuneita tämän tyyppisistä rikosteoksista, niin varmaan on semmoinen kirjailija, joka on entuudestaan teille tuttu, mutta
Varmaan kannattaa lukea englanniksi, jos vaan osaatte. Ja näin. Näin mä aina suosittelen, että lukekaa nyt vittu englanniksi. Kiitos, että katselitte ja tehän näin, että joka kerta kun mä luen tältä kirjailijalta jotain, niin nämä arvostelut tulee sitten olemaan tällaisia puoliksi kummisedän rytmissä ja puoliksi sitten taas tälleen enemmän analyyttisesti lausuen. Ja katsotaan, että tuleeko tästä mun seuraava sellainen kirjailija, jota mä fanitan. Mä tykkäsin kyllä tästä oikeasti aika paljon, tästä lukukokemuksesta. Mutta silleen, kun analyyttisesti sitä alkaa purkamaan, niin se ei välttämättä ollut kuitenkaan ihan niin hyvä kirja. Mutta mä tykkäsin niistä seurauksista, mitä tässä oli. Tää tyyppi ei ole hirveän runollinen. Tässä oli muutamia riimejä tässä kirjassa, mutta ei siinä määrin kuin ehkä toivoisin kirjailijalta, kun olette huomanneet, että mä tykkään räppäämisestä ja muusta tommosesta. Ja kun mä itse kirjoitan, niin mun omassa kirjoittamisessa on valtaosa siitä tekstistä on nykyään riimiä. Ja sen oppiminen ei ole ollut mitään helppoa. Ja jossain kohdissa tätä kirjaa tämä niin kuin kerronta oli jopa vähän amatöörimäisen kuulosta, että siinä ei tullut oikein sen hahmon oma ääni silleen tavallaan kovin selkeästi esille. Mutta se on ymmärrettävä sinänsä, koska tämä oli varmaan hänen viimeisimpiä teoksiaan. Ja ainahan se ei ole myöskään näin, että nämä suosituimmat kirjailijat olisi silti välttämättä niitä parhaita kirjailijoita. Mutta ymmärrän kyllä, että miksi tämä kirjailija on noussut maailman niin kuin suosioon ja miksi hän on tullut tunnetuksi. Se siitä. Mario Puzo Omerta. Ja jos et tiedä, mitä Omerta tarkoittaa, niin tämä on... mä en tiedä, että onko tämä oikeasti italialainen sana, mutta käytännössä tarkoittaa mafioiden niin kuin tapaa vaieta näistä rikoksistaan ja sitten myös toisten ihmisten rikoksista, jotka ovat mafian tekemiä ja myös ylipäätänsä mafian toiminnasta. Voitte tästä aiheesta sitten jatkossa lukea lisää, jos teitä kiinnostaa, niin mulla on aika monta mafiasta kertovaa kirja-arvostelua myös täällä mun YouTube-kanavalla, ne kaikki on englanniksi, mutta voi olla, että tulevaisuudessa mulla tulee tulemaan myös lisää videoita siitä, että mitä mä oon lukenut näistä mafioista ja muista. Täällä Suomessahan on järjestäytynyttä rikollisuutta myös, mutta se ei suoranaisesti ole niin kuin, se ei ole tämmöinen mafiajuttu. Ja se on vähän erilainen tyyli, joka näillä prätkäjengihomoilla sinänsä on verrattuna sitten näihin Italian esimerkiksi gangstereihin ja sitten Amerikassa menneisyydessä olleisiin gangstereihin. Nykyajan jengi amerikkalaisesta jengikulttuurista en tiedä ihan hirveästi, mutta näistä tyypeistähän se on kasvanut, että silleen, että kyllä ne juuret on siellä lähinnä italialaisissa ja irlantilaisissa ja juutalaisissa gangstereissa, joita Amerikassa oli. Niistä ne varmaan on ne jengit kasvanut. Ja en tiedä, mitä tästä voi enempää sanoa. Kiitos, että katselitte ja toivottavasti jatkatte mun kanavan seuraamista. Nämä kirja-arvostelut on tällaisia, että mulla on vapaus sanoa mitä tahansa mä haluan tästä kirjasta ja mulla on niinku vapaus myös pohtia sitä ja näin on niin jäsennelty ja näin on niin niinku ennalta harkittu ja näet mitä mä tuun tästä kirjasta sanomaan. Siinä on lähinnä se, että mitä jäi mieleen ja jos ei jäänyt mieleen, niin mitä mä ajattelin tämän kirjailijan tyylistä ja sen kyvyistä ja kirjan kannesta esimerkiksi ja kaikesta, mitä siihen liittyy. Koska mä koen, että mä kehityn niitä kirjoittajana huomattavasti, kun mä pidän sen
rutiinin ja sen niin kuin, pidän sitä kiinni, että mä joka kirjan, jonka mä luen, mä arvostelen. Ja kaikki kirjat, jotka mä oon lukenut viimeisen 5 vuoden aikana, niin ne löytyy ne arvostelut täältä YouTubesta. Ja perinne on tää, että jos kirja on suomeksi, niin mä arvostelen sen suomeksi. Ja jos kirja on englanniksi, niin mä arvostelen sen englanniksi. Ja se ei ole aina ollut tälleen. Mun ensimmäiset kirja-arvostelut oli suomeksi kaikki, vaikka ne oli englanninkielisiä kirjoja. Mutta nykyään se perinne menee tälleen. Jostain erityisistä teoksista saatan tehdä 2 kielellä, jos nyt sitten on myös, jos ne on englanniksi, niin voi tehdä 2 kielellä sitten arvostelun, mutta muuten en. Että pitää olla joku semmoinen kirja, josta mä todella haluan teille kertoa. Tää nyt ei ole yksi niistä kirjoista silleen. Että mä en koe, että jos tämmöstä nyt ei luen, että sä nyt menetät siitä ihan hirveästi tai sä jäät ihan hirveästi jostain paitsi. Mutta jokaisella kirjailijalla on oma tapansa kirjoittaa ja tehdä ja sanoa asioita. Ja tärkeää on niin kuin lukea laajasti erilaisia kirjoittamistyylejä, mutta myös syventyä niihin kirjailijoihin, joista sä tykkää todella paljon, niin siinä määrin, että sä vaikka luet niiden koko tuotannon. Mä koen, että tää on se tyyli, jolla mä ite nykyään fiktiota luen. Elikkä mä luen niin kun yhden kirjan. Ja sit jos mä tykkään siitä siinä määrin, että mä haluan lukea sitä lisää, niin sit mä niin kun saatan lukea koko sen kirjailijan tuotannon. Ja tämähän menee tietysti paljon aikaa, mutta sitähän mulla riittää. Ja jos te olette itse sellaisia ihmisiä, että teillä ei ole niin paljon aikaa, teillä on lapsia ja duunia ja kaikkea muuta tämmöistä, niin ehkä näistä kirja-arvosteluista saa myös jotain irti. Ja mä yritän tehdä näistä myös sellaisia, että mä niin kun lisään ja kerron näihin jotain, joka ei suoranaisesti ole siitä kirjasta itsessään. Ja nämä ei ole semmosia, että mä nyt välttämättä tuun tänne spoilaan näitä niin kuin juonisysteemeitä ja miten tämä kirja loppuu ja kaikkea tämmöistä. Se on vähän sellaista, että ei se mua oikein niin paljon edes kiinnosta. Ja en mä tiedä, luenko mä kirjoa ylipäätänsä juonen takia nykyään. En mä osaa sanoa. Lähinnä mä luen sen takia, että musta tulisi itse parempi kirjailija. Näin. Eiköhän tää ollut tässä. Kiitos, että katselitte vielä kerran.